Tämän kevään ensimmäiselle luennolle. Siellä näkyy mukavasti tuttuja kasvoja, jotka kävi täällä jo viime syksynä. Ja mun nimi on Janika Brander, mä oon toimittaja ja mä toimin näissä tilaisuuksissa tällaisena moderaattorina, juontajana ja vähän niin kuin kapellimestarina, joka katsoo, että aika riittää ja tullaan käsiteltyä ne asiat, mitkä meillä on tarkoituksena käsitellä. Ja tänään me puhutaan ruoasta ja me puhutaan ruokatuotannosta ja kestävistä ruokavalinnoista, mitä ne tarkoittaa. Ja tämä luento on järjestetty yhteistyössä Fusilli-hankkeen kanssa. Ja sen lisäksi, että Fusilli on hauskanmuotoinen italialainen pastatyyppi, niin kyseessä on myöskin tämmöinen kansainvälinen hanke, jossa tutkitaan ja selvitetään nimenomaan tulevaisuuden ruokaa, miten sitä tuotetaan, miten sitä kannattaisi tuottaa, miten sitä voidaan tuottaa mahdollisimman kestävästi ja ekologisesti. Ja tämä on semmoinen hanke, tämä Fusilli, että Tampereen kaupunki on siinä on mukana Tampereen korkeakouluyhteisö ja Aalman, että se on silläkin tavalla ihan kiinteästi Tampereen kaupunkiin sidoksissa. Ja meillä on tänään puhujina ensimmäisenä on täällä Markus Vinnari Helsingin yliopistosta ja sitten siinä eturivissä on Katri Korpunen ja Sat Venneriltä, joka on yritys, joka tekee paljon kaikenmoista, mutta esimerkiksi tämmöisiä ekologisia ruokabokseja ja reseptiikkaa tarjoatte kuluttajille ja myöskin organisaatioille. Ja meillä on vähän nyt muuttunut tämä meidän marssijärjestys siitä, mitä se oli syksyllä. Eli edelleenkin ajatus on se, että yhteensä on semmoinen noin tunti käytössä meidän puhujilla, eli kello on nyt 5, eli 6 mennessä olisi tarkoituksena, että teidän esitykset on saatu läpi, mutta älkää ottako mitään niin kuin paineita, että ihan rauhassa menette esityksenne läpi. Ja me striimataan tästä esityksestä nyt tällä kertaa nämä teidän puheenvuorot, ja sitten jos YouTubessa tulee teidän esitysten aikana kysymyksiä, niin käydään ne sitten heti siinä läpi, mutta sen jälkeen me lopetetaan striimaaminen ja halutaan tarjota teille loppuun vähän semmoinen rennompi jutustelutuokio ja kahvihetki, eli sitten lopetetaan striimaaminen ja meille tulee tänne kahvi- ja pullatarjoilu ja jatketaan siinä kahvilomassa edelleen sitä keskustelua ja kyselyä, mutta halutaan, että te ette niin kuin läkähdy tässä, että täytyy vaan niin kuin kauhean skarpisti istua 1,5 tuntia putkeen, että ollaan nyt vähän tätä systeemiä syksystä kevennetty. Ja eipä muuta kuin pidemmittä puheitta, annetaan ensin puheenvuoro Markukselle ja mä hyppään itse tuohon eturiviin, mua kiinnostaa nyt, mä oon tänne ruokaharrastaja, niin mua kiinnostaa valtavasti tämä aihe, olen täällä myös innokkaana kuunteluoppilaana itse, joten annetaan Markus, päästetään ääneen. En riskeeraa sun vesilukki olisi kaatunut, mä olisin yrittänyt. Taisi olla sun vesilukis. Okay. Joo, eli hyvää iltaa minunkin puolestani kaikille. Minun nimeni on tosiaan Markus Vinnari. Sen verran voisin kertoa omasta taustastani, että toimin tällä hetkellä yliopiston lehtorina tuolla Helsingin yliopistossa elintarviketalouden oppiaineessa. Mulla on koulutustaustaa, niin mä oon kansantaloustieteestä tuossa Tampereen yliopistosta valmistunut. Sen jälkeen lukenut itteni bio- ja ympäristötekniikasta diplomi-insinööriksi. Ja sen jälkeen sitten väitellyt taloussosiologian oppiaineesta. Ravitsemuksesta se on ollut mulle sellainen pitkäaikainen kiinnostuksen kohde, mutta siitä mulla ei kauheasti opintoja ole. Mutta olen kyllä yhden artikkelin aiheesta THL:n tutkijoiden kanssa julkaissut, että sillä jotain tiedän myös ravitsemuksesta, mutta en välttämättä ihan hirveästi. Mutta sellainen tausta, että tiedätte vähän, että millä krediiteillä kuvittelen täällä jotain asiasta tietäväni. Mun otsikkoni on tuommoinen kuin kestävä kehitys ja ruokakysymys, ja kestävä kehitys on vähän sellainen termi, että siihen ihmiset jotenkin aika helposti kuvittelee, että se on jotain tiettyjä asioita, ja sitten kun siitä puhutaan, että kestävä kehitys sitä ja tätä ja kestävää ruokavaliota ja muuta, niin aika usein ihmiset kuitenkin ymmärtää sillä varsin erilaisia asioita sillä, että mitä se kestävä ruokavalio on. Kestävä kehitys on terminä hyvin vanha, sitä käytettiin jo 1600-luvulla Saksassa. Siinä vaiheessa, kun ne rupesivat siellä hakkaan isommassa määrin metsiä, niin ne rupesivat miettimään sitten, että kuinka paljon näitä metsiä kannattaisi niin kuin siellä hakata. Ja siinä on semmoinen historiallinen kehitys, että mistä se on lähtenyt se kestävän kehityksen keskustelut.
Muotiin se tuli tuossa 1980-luvulla, kun erityisesti Maailmanpankki sitten rupesi miettimään, että okei, mitäs tämä kestävyys nyt sitten voisi olla. Ja Maailmanpankissa oli siihen aikaan tämmöinen Gro Harlem Brundtland, norjalaistaustainen henkilö, joka sitten toi tämän kestävän kehityksen terminologian aika vahvastikin sitten tähän kansainväliseen keskusteluun. Ja siellä sitten näiden pankkiirien ja pankkitaustaisten henkilöiden niin kuin, ajatusmaailmassa niin tämä jakaantui tämmöiseen 3 eri osa-alueeseen, tämä kestävyys, kun sosiaaliset kestävyystavoitteet, taloudelliset kestävyystavoitteet ja ympäristökestävyystavoitteet. Ja tämä on se kolmijako, joka hyvin usein oletetaan, että tämä on se kestävä kehitys, kun puhutaan kestävyydestä. Ja ruokakysymyksessä, mitä tämä sitten voisi tarkoittaa, niin sosiaalisia tavoitteita voisi esimerkiksi olla tämmöiset kuin kansalaisten terveys ja kuluttajien kokema nautinto. Nämä on esimerkkejä siitä, että mitä me voitaisiin miettiä, kun me puhutaan kestävästä ruokavaliosta. Sen lisäksi sitten sen kestävän ruoankulutuksen pitäisi olla taloudellisesti kannattavaa ja siellä pitäisi sitten esimerkiksi huomioida tämä kuluttajien ostokyky tai sitten vaikka tuottajien hyvinvointi. Suomessa ollaan viime aikoina käyty aika paljon keskustelua esimerkiksi tästä tuottajien hyvinvoinnista, että saavatko he tarpeeksi korvausta siitä tuottamastaan ruuasta. Ja aika moni on sitä mieltä, että no eivät tällä hetkellä kyllä saa. No siinä tietysti päästään sitten kysymykseen, että onko se tuottajatkaan kauhean yhtenäinen porukka vai onko siellä sekä hyviä tuottajia että huonoja tuottajia. Mutta tämän tyyppisistä kysymyksistä voidaan sitten tuon taloudellisen kestävyyden osa-alueella puhua. Viime vuosikymmeninä näiden 2 lisäksi on tietysti tämä ympäristötavoitteet noussut sitten isoon rooliin. On yhä enemmän ruvettu puhumaan siitä, että mikä tämä tämmöinen ilmastonmuutos esimerkiksi on ja kuinka iso rooli ruokavaliolla on siinä kysymyksessä. Sitten on tullut tämä biodiversiteetti, että luonnon monimuotoisuudestakin pitäisi vähän puhua. Ollaan havaittu, että meiltä häviää eliölajeja esimerkiksi kiihtyvään tahtiin. Ja sitten kun näitä eliölajeja häviää, niin meillä on tulossa tämmöisiä biodiversiteettikriisejä. Eli meillä on tällaisia avainlajeja, jos ne häviää sieltä luonnosta, niin sitten meillä ollaankin oikeasti isoissa ongelmissa. No, tämä kolmijako on se perinteinen tapa, mutta me ollaan nyt sitten yritetty argumentoida, että se ei välttämättä riitä, että puhutaan näistä 3 eli osa-alueesta. Näiden lisäksi voisi puhua myös monista muista kysymyksistä, ja tämmöisessä artikkelissa, joka on julkaistu tuommoisessa lehdessä kuin Journal of Agricultural and Environmental Ethics, niin me yritetään yhdessä professori Eija Vinnarin kanssa argumentoida, että sinne pitäisi ottaa myös muita ulottuvuuksia mukaan siihen keskusteluun, kun puhutaan siitä, että mikä on kestävää ruokailua. Siinä artikkelissa me argumentoidaan, että tuotantoeläimiin liittyviä tavoitteita pitäisi niin kuin huomioida. Me tiedetään, että globaalisti teurastetaan noin 80 miljardia eläintä vuosittain, kun tuotetaan ruokaa. Suomessa ollaan noin 80 miljoonan suuruusluokassa, kun katsotaan, että kuinka monta eläintä meiltä menee maatalousjärjestelmän läpi vuodessa. Eli siellä on aika isoja eläinmääriä, kun puhutaan sitten siitä kestävästä ruokajärjestelmästä. Tuotantoeläinkysymys voidaan jakaa tällaiseen 2 kategoriaan. Ensiksi on tämä eläinten hyvinvointi. Ja eläinten hyvinvointikysymykset on sen tyyppisiä esimerkiksi, että onko niillä eläimillä aina esimerkiksi vettä tarjolla, onko niillä minkälaiset elinolosuhteet ja tämän tyyppisistä kysymyksistä, kun puhutaan eläinten hyvinvointiin liittyvistä kysymyksistä. Esimerkiksi, että kuinka usein ne pääsee käymään tai kuinka usein siellä vierailee eläinlääkäreitä tai muita tämän tyyppisiä asioita. Mutta tuotantoeläimien liittyvissä tavoitteissa on sitten myös toinen puoli. Siellä on tämä eläinoikeuskysymys ja se on sinänsä paljon vaativampi kysymys tietysti yhteiskunnallisen keskustelun kohtana. Eli siellä on sellaisia kysymyksiä, että no kuinka niitä eläimiä saa tappaa, tapetaanko niitä liikaa tällä hetkellä ja tämän tyyppisiä kysymyksiä. Ja 5. dimensiona tai ulottuvuutena meidän argumenttien mukaan pitäisi huomioida myös tämmöinen kulttuuriset tavoitteet, eli kun me puhutaan ruuasta, ruuan kuluttamisesta, niin meidän pitäisi huomioida se, että
ihmiset ei välttämättä halua muuttaa niitä ruokailutapojaan kovinkaan nopeasti. Meidän pitäisi hyväksyä se, että sillä on myös kulttuurista merkitystä, se on tietyllä tavalla kulttuurista pääomaa. Me tykätään Suomessa sanoa, että nämä on meille perinteisiä ruokia. Ja tämän tyyppisistä asioista pitäisi kyetä myös keskustelemaan silloin, kun me puhutaan kestävästä ruoan kulutuksesta. Ja meidän argumentti siinä artikkelissa on tosiaan se, että näiden perinteisten 3 ulottuvuuden lisäksi niin myös nämä 2 muuta ulottuvuutta on niin kuin relevantteja. Mutta sitten siellä on tietysti tuo ympäristötavoitteet, joka on semmoinen yksi iso kysymys, josta pitäisi tietysti nykypäivänä puhua huomattavasti enemmän kuin mitä siitä puhutaan. Ja siellä on monta syytä, miksi siitä pitäisi pystyä keskustelemaan nykyistä enemmän. Maapalloa uhkaa useat eri ympäristönmuutokset, biodiversiteetin kaventuminen, ilmastonmuutos, ongelmat ravinteiden kierrossa ja makean veden saatavuusongelmat useilla alueilla. Suomessa ei niinkään. Me ollaan siinä mielessä Suomessa tietysti erittäin onnellisessa asemassa tämän ruokasysteemin kannalta, että vettä meillä kyllä riittää, puhdasta vettä. Siitä ei Suomessa ole pulaa, mutta ilmastovaikutukset on tosi isot myös Suomessa ja samoin biodiversiteettivaikutukset. Ja nämä pitäisi yhä kasvavassa määrin ottaa huomioon. En tiedä kuinka moni teistä seurasi nyt, kun tuli IPCC:n esimerkiksi uudet raportit, niin kyllä siellä taas ilmastotutkijat osoitti huomattavaa huolta siitä, että meillä on valtava ilmastokriisi iskemässä päälle ja siihen pitäisi pystyä tietyllä tavalla vastaamaan. Ja nämä kaikki erilaiset ympäristöuhat, joita meillä tällä hetkellä on, niin ne yhdessä asettaa yhteiskuntamme vakavaan vaaraan ja se pitäisi oikeasti pikkuhiljaa ruveta ihmisten kasvavassa määrin ymmärtää, että jotain tarvitsee tehdä toisin. Ihan samalla lailla me ei voida jatkaa globaalissa mittakaavassa. No, mitä sitten esimerkiksi tuohon ilmastonmuutokseen liittyen meidän pitäisi huomioida? Eläintuotannon lasketaan olevan vastuussa noin 18% maailman kasvihuonekaasupäästöjä. Tämä luku 18, niin tämä vähän vaihtelee eri tutkimuksissa. Siinä on, mä itse yleensä tykkään sanoa, että noin 1/5 voi olla sieltä päin suurin piirtein. Se luku vähän vaihtelee, mutta suuruusluokka on se. Eli kyllä se ruokakysymys pitää huomioida, jos me ilmastokysymys meinataan jotenkin taklata. Ja yksi tärkeimmistä lähteistä on märehtiöiden, kuten lehmien, ruoansulatuksessa syntyvä metaani, jonka kasvihuonevaikutus on lyhyellä aikavälillä monikymmenkertainen hiilidioksidiin verrattuna. Usein sanotaan, että lehmät piereskelee. No ei ne itse asiassa kyllä kauheasti piereskele, se on se pienempi päästölähde. Sieltä tulee enemmänkin röyhtäyksiä sitä kautta, kun tietää kuinka lehmän fysiikka toimii, niin se tulee sen käymisen kautta sieltä suupuolelta se metaanipäästö. Metaani on siinä mielessä tietysti erittäin oleellinen kasvihuonekaasu, että jos sen määrää saataisiin radikaalisti, nopeasti taklattua, niin me pystyttäisiin vastaamaan ilmastonmuutoskysymyksiin melko nopeallakin aikataululla. Ja siinä mielessä näkisin, että toi voisi olla yksi hyvä mahdollisuus siihen, että jos halutaan lähteä ilmastonmuutosta estämään, niin nimenomaan niihin metaanipäästöihin kannattaisi tällä hetkellä kiinnittää huomiota. Sen lisäksi siellä on sitten tietysti eläinrehun viljelyssä käytettävät lannoitteet, ja osa niiden valmistuksesta on varsin energiaintensiivistä ja aiheuttaa kasvihuonekaasupäästöjä. Me tälläkin hetkellä tehdään yhdessä Helsingin yliopiston muiden tutkijoiden kanssa laskelmia just siitä, että kuinka paljon esimerkiksi noihin erilaisiin lannoitteisiin ja muihin menee sitä energiaa, ja se on itse asiassa ihan huomattava osuus kyllä. Ja vaatimukset on tuolla eläinpuolella tietysti suuremmat, koska siellä tarvitaan sitä energiaa niiden eläinten kasvatukseen niin paljon. Maankäyttö, joka liittyy läheisesti tietysti siihen biodiversiteettikysymykseen. Elintarvikesektori ja erityisesti maatalous on keskeisiä toimialoja biodiversiteetin ylläpidon kannalta. Maapallon käyttökelpoisesta maapinta-alasta on tällä hetkellä noin 50% maatalouden käytöstä, ja tästä 50%:sta 77% menee eläinperäisen ruoan tuotantoon, joka kuitenkin tuottaa vain 18% globaalisti kulutetuista kaloreista. Eli
se ei ole kauhean tehokas tällä hetkellä se systeemi. Me ollaan ajauduttu tilanteeseen, jossa me käytetään huomattavia määriä eläinperäisiä raaka-aineita, mutta se ei sitten ole maankäytön kannalta esimerkiksi ihan kauhean järkevä suunta. Väkiluvun jatkaessa kasvua nykyinen kulutuskäyttäytyminen ei voi jatkua, koska jo nykyisellään kulutustasot ovat liian korkeat länsimaissa. Tämän ovat havainneet monet tutkijat, mutta enenevässä määrin myös liike-elämä. Eli se pitää huomioida, että meillä on tällä hetkellä tietysti globaalisti todella paljon erilaisia yrityksiä, jotka on ottanut esimerkiksi biodiversiteettikysymykset tosissaan. Me tiedetään, että isot elintarviketalot, kuten Nestle, niin siellä on tavoitteena, että he saavuttaa miljardiluokan mittakaavan siinä tulevaisuudessa liiketoiminnassaan tällä kasviproteiinisektorilla esimerkiksi, ja se on siirtymässä sitä kovaa vauhtia se liike-elämä siihen suuntaan, että meidän pitää oikeasti reagoida tähän. Suomessakin on monia todella hyviä yrityksiä, jotka on lähtenyt tätä viemään eteenpäin. Meillä on MeEatia ja muita vastaavia, jotka on oikeasti havainnut, että kyllä se suunta on toi, mihinkä pikkuhiljaa tarvii siirtyä. No, mikä sitten teidän kuluttajina, jos kysytään, että mihinkä teidän pitäisi niin kuin yrittää vaikuttaa, jos te olette esimerkiksi kiinnostuneita ilmastokysymyksistä. Tässä on yhden tutkimuksen tulos Wines & Nichols Environmental Research Letter julkaisussa. He teki tämmöisen laajan tutkimuksen siitä, he kävi läpi kauhean määrän erilaisia tutkimuksia, että mitä meidän nyt sitten pitäisi tehdä kuluttajina, jos me halutaan oikeasti vaikuttaa siihen, että meidän ilmastopäästöt esimerkiksi olisi nykyistä huomattavasti pienemmät. Ja he jako tämän tuloksensa sillain, että he katsoivat, että okei, on tekijöitä tai vaikuttavia tekijöitä, joilla on erittäin suuri vaikutus, keskisuuri vaikutus, ja sitten on näitä, joilla on melko pieni vaikutus loppujen lopuksi. No tietysti media ja muut kiinnitti tässä huomiota siihen, että ensimmäisenä täällä on tämä lasten lukumäärä, joka on tietysti aika radikaali päästöjen vähennystapa, enkä sitä nyt kauhean monelle lähtisi sinänsä suosittelemaan, mutta se on tietysti, jos sen haluaa ajatella sitä kautta, niin se on tietysti yksittäisen ihmisen valinnoista se suurin. Mutta siellä on myös monia muita tekijöitä, joilla on erittäin suuri vaikutus. Autoton elämäntapa, lentomatkustamisen välttäminen, osta vihreää sähköä ja syö kasvisruokaa. Ja nämä on ne tekijät, joilla on niin kuin iso vaikutus, jos haluaa niin kuin lähteä miettimään sitä, että mitä kautta sitä omaa toimintaa esimerkiksi ilmastoasioihin liittyen kannattaisi lähteä muuttamaan. Me tiedetään, että silloin kun siirrytään kasvisruokailuun, niin sillä on erittäin suuri vaikutus, ja sillä, että jo vähentää esimerkiksi jonkun verran lihansyöntiä, niin sillä on keskisuuri vaikutus. Mutta sitten meillä on tietysti se ongelma tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa, että näitä kaikkia ympäristöasioita esitetään vähän niin kuin samanarvoisina, ja esimerkiksi luomu hyvin usein esitetään, että no se antaa kyllä hyvän ratkaisun, tai toinen, joka on tuolla erittäin pienen vaikutuksen kategoriassa, on se, että vähentäisi esimerkiksi ruokahävikkiä. Ruokahävikki valitettavasti siellä kuluttajien päässä, niin sillä ei kauhean suurta merkitystä ole siihen kokonaisuuteen. Se isot hävikkimäärät tapahtuu siellä elintarvikeketjussa huomattavasti aikaisemmin siinä vaiheessa, kun esimerkiksi niille eläimille haetaan sitä rehua tai muuta vastaavaa, ja se hävikki tapahtuu siellä. Mutta valitettavasti yhteiskunnallisen keskustelun aiheena se on kovasti kiinnostavaa, että hävikkiä pitäisi vähentää, ja osa tutkijoistakin on sitten lähtenyt siihen mukaan, että meillä on näitä hävikkitutkijoita, koska sille on helppo saada rahoitusta, koska se on yhteiskunnallisesti hyväksyttävää, koska kaikki on sitä mieltä, että hävikin vähentäminen on hyvä asia. Minäkin olen sitä mieltä, mutta ei sillä mitään isoa vaikutusta saa. Joo, kyllä se, niin kuin, totta kai voidaan puhua siitä, että pitäisi niin kuin vähentää kokonaiskulutusta, ja se on
todella iso tekijä, että jos me nyt puhutaan esimerkiksi siitä, että joku ostaa megajahdin, niin ei sillä nyt sitten ole enää kauheasti merkitystä sen suhteen, että syökö hän luomuruokaa tai jotain muuta, tai jos hänellä on oma helikopterinsa, mutta nämä on vähän sen mittakaavan asioita, että nämä niin kuin koskettaa suurinta osaa väestöstä. Se on taloudellisesti paljon kannattavaa, mutta sillä ei valitettavasti ole sen ilmastopäästöjen kokonaismäärän kannalta sille ei ole ihan hirveätä vaikutusta. Eli siinä se on paljon oleellisempaa, että mitä sinne ostoskassiin lopulta päätyy, kuin että syötkö siitä ihan 100%. Eli siellä, jos sä ostat sinne sitä esimerkiksi naudanlihaa ja katkarapuja ulkomailta ja sitten tämän paljon paheksutun avokadon esimerkiksi, niin se on niin kuin se paha asia. Vaikka sä söisit sen 100%, niin siitä tulee varsin runsaasti niitä päästöjä. Eli siinä vaiheessa, kun sillä kaupassa tekee niitä valintoja, niin siinä vaiheessa se niin kuin ympäristövaikutus tietyllä tavalla tulee siitä. No, mikä tässä on sitten hyvää tässä kokonaisuudessa, on tietysti se, että nämä ympäristönäkökohdat menee varsin hyvin yhteen sen kanssa, että mitä terveyden näkökulmasta kannattaisi syödä. Me tiedetään ympäristönäkökulmasta, että mitkä on niitä ison vaikutuksen ruoka-aineita, naudanliha, voi ja juusto, niin niillä on varsin korkea kasvihuonekaasupäästö. Ja me tiedetään myös terveysnäkökulmasta ne tuotteet, joiden niin kuin kulutusmääriä meidän pitäisi vähentää. Ja ne on ne ihan samat, naudanliha, voi ja juusto. Eli ne on ne tuoteryhmät, mitä meidän pitäisi kaiken kaikkiaan kulutuksen osalta vähentää. Ja me myös tiedetään ne raaka-aineet, mitä meidän pitäisi syödä enemmän, ja ne on niitä kasviksia, vihanneksia, marjoja ja muita vastaavia. Ja tämä on se viesti, jota niin kuin toivoisin, että viedään yhä enemmän eteenpäin. Että tässä on niin kuin tämmöinen win-win situation, eli tietyllä tavalla meillä on mahdollisuus saada tässä 2 voittoa yhden hinnalla. Että jos me vaan ruvetaan yhteiskuntana menee siihen suuntaan, että me syödään yhä terveellisemmin, niin samaan aikaan myös meidän ympäristökuormitus vähenee. Eli jos me katsotaan esimerkiksi ravitsemussuosituksia, niin ne on hyvin tämän ajattelun mukaiset. Meidän pitäisi mennä siihen suuntaan, että me syödään vähän vähemmän punaista lihaa ja me syödään huomattavasti enemmän kasviksia, pähkinöitä ja muita vastaavia. Ja silloin se suunta pitäisi olla se, että me valitaan erityisesti tuolta vihreältä alueelta niitä tuotteita lisää ja vähän vähemmän tuolta punaiselta alueelta. No, se mitä todellisuudessa tapahtuu, niin se ei ole todellakaan tämä win-win situation. Me ollaan menossa juuri päinvastaiseen suuntaan valitettavasti. Jos katsotaan, niin tässä on lihankulutus Suomessa kilogrammoina per henkilö vuodessa. Ja se alkaa tuolta 1900-luvulta ja päättyy tuonne 2000, olikohan tämä 16 muistaakseni tämä aikasarja. Ja jos me katsotaan, että miten se lihankulutus Suomessa on kokonaisuutena mennyt, niin me ollaan tuolla 1900-luvun alussa syöty noin 30 kiloa lihaa per henkilö. Sitten tuossa tuli tuon itänaapurin kanssa pieni kahnaus, niin silloin sen lihan kulutusmäärät laski aika huomattavastikin. Eli silloin kun on hätätila päällä, niin ei silloin syödä kauheasti lihaa, silloin syödään niitä kasviksia, koska niitä on enemmän silloin saatavilla. Ja se pitäisi ehkä tässä keskustelussa laajemminkin huomata, että kun meillä oikeasti tulee rähinä, niin kyllä silloin siirrytään sitten enemmän siihen. Suomessa syötiin lanttua, naurista ja perunaa hyvinkin paljon kyseisenä ajankohtana. No sitten tuli rauhan aika ja Suomeen rupesi tulee yhä enemmän koneita ja maatalous rupesi tehostumaan varsin huomattavasti ja siitä lähdettiin oikeasti melkoiseen nousukiitoon sen lihankulutuksen osalta. Tänä päivänä ollaan tuolla noin 80 kilogramman suuruusluokassa per henkilö. Ei olla vielä lähelläkään mitään yhdysvaltalaista tasoa, jossa oikeasti porukka vetää sen 120 kiloa, mutta ollaan semmoista hyvää eurooppalaista keskitasoa. Maailman mittakaavaan verrattuna syödään noin 2-kertaisesti lihaa verrattuna maailman keskiarvoihin. No, mistä tämä kasvu sitten on tullut? Me voidaan tuosta katsoa, että tuolla
1900-luvun alkupuolella ei siipikarjaa juurikaan Suomessa käytetty. Se on ihan melko tuore tulokas. Siipikarja rupesi tulemaan tuolla 1960-luvun paikkeilla suomalaisiin ruokapöytiin ja sitten joku keksi tuolla jossain vaiheessa, että kun tähän pistää sopivan kastikkeen ja tähän pistää marinaadiin ja pilkkoo sen tarpeeksi pieniin osiin, niin se rupeaa suomalaisillekin kyllä kelpaan. Ja sitten se ollaankin sitä, että se lihankulutuksen kasvu on sen jälkeen ollut lähinnä sitä broileria. Muistan vielä omankin isoisäni aikoinaan, kun söitiin ensimmäisiä kertoja broileria mummolassa, niin isoisäni kysyi kovaan ääneen, että onko meillä rahat niin loppu, että meidän pitää tämmöistä ruokaa ruveta nykyään syömään. Ja broileri ei todellakaan ollut mikään kauhean haluttu tuote, mutta se on hyvällä markkinoinnilla, sopivilla marinaadeilla ja muilla saatu sellaiseksi tuotteeksi, että suomalaiset tykkää sitä sitten pikkuhiljaa syödä. Ja se kasvu tosiaan tulee sieltä. Naudanlihan kulutus Suomessa on ollut pikkuhiljaa vähitellen vähän niin kuin laskusuunnassa, ja se on tietysti osaltaan johtuu siitä, että naudanliha on tietyllä tavalla maidon semmoinen oheistuote. Eli kun maidon kulutus, jos se lähtee laskuun, niin samalla se naudanlihan kulutus kyllä Suomessa sitten lähtee myös laskuun. No, miten sitten ne kasvissyöjät? On ollut kaikenlaista keskustelua erilaisista vegebuumeista ja muista vastaavista. En itse ole niihin keskusteluihin kauhean hyvin ikinä suhtautunut. Pikkuhiljaa siellä on havaittavissa, että esimerkiksi henkilöiden, jotka ei syö punaista lihaa, niin niiden määrä on ollut jonkunlaisessa kasvussa, jos katsotaan tuolta 2008 alkaen. Niitä ihmisiä, jotka ei syö punaista lihaa, niin niitä oli tuolla 2008 noin 4,2% ja nyt ollaan jo tuolla noin 7,6% väestöä. Eli sitä on pikkuhiljaa ihmiset ruvennut osa välttelemään, mutta ei nyt mistään hirvittävästä niin kuin tempauksesta on vielä kysymys. Vegaaneja oli tuolla 2012 vähän eri arvioiden mukaan noin 0,5% väestöstä ja nyt ollaan noin 3%. Vegetaareja, eli niitä, jotka syö sitten kasvisruokaa, mutta syö sitten maito- tai kananmunaa esimerkiksi siinä mukana, niin se on kasvanut noin 2% tuonne noin 5%. Eli kaikissa näissä on tapahtunut pientä nousua ja se on ehkä sellainen tulevaisuuden trendi, mutta vielä en itse puhuisi mistään vegebuumista siinä mielessä, kun sitä nyt jotkut iltapäivälehdet haluaa esimerkiksi puhua. Olen sanonut, että joo, kyllä sieltä pikkuhiljaa tapahtuu kehitystä, mutta ruokajärjestelmä, elintarvikejärjestelmä on valtavan iso järjestelmä ja se kääntyy yllättävän hitaasti. Me ollaan vähän yhteiskunnassa sillä tavalla, että me ollaan tietyllä tavalla meidän normien ja monien muiden tekijöiden armoilla, että meillä on tietyt ruoka-aineet, mitä on tarjolla vähän joka paikassa ja sitten esimerkiksi vegaanille hyviä ruokia ei ole niin hyvin tarjolla ja se tekee sitä hankalampaa varsin monille. Eli mä itse vastustan vähän semmoista ajatusta, kun jotkut sanoo, että no esimerkiksi vegaaninen ruokavalio on kauhean helppo toteuttaa ja onnistuu kaikilta, niin mä yleensä vähän torppailen, että no ei nyt välttämättä ihan kauhean helposti, että kyllä se yleensä vaatii jonkunlaista sosiaalista pääomaa esimerkiksi, että sinne pystyy ihan siirtymään. Toki pikkuhiljaa on helpottunut ja itse on nyt ollut noin 20 vuotta, niin täytyy sanoa, että aika paljon on tietysti helpottunut siinä ajassa. Mutta onko sitten tämmöinen isompi muutos, olisiko se sitten vasta mahdollisesti tulossa? No tämä on tietysti sellainen kysymys, joka on itse kiinnostanut siitä lähtien, kun 2010 väittelin, niin olen niin kuin miettinyt sitä, että onko tässä niin kuin havaittavissa sellainen, että jotain isompaa tapahtuisi. Väitöskirjaa varten haastattelin 40 tutkijaa esimerkiksi, ja silloin oli aika iso osa asiantuntijoista sitä mieltä, että no ei tässä mitään isompaa tule tapahtunut, tämä tasaantuu tähän noin 70-80 kiloon. Ja nyt kysyttiin sitten vähän niin kuin uudestaan, vähän samantyyppisillä kysymyksillä porukalta, että no mikäs nyt on mielipide tämän 12 vuoden jälkeen. Ja kyllä siinä oli sitten havaittavissa, että jotain mahdollisesti olisi tapahtunut. Meillä on tämmöinen elintarviketuotannon murroksen varautuminen Suomessa -hanke, jossa tosiaan me ollaan pähkäilty vuotta 2050, sitä rahoittaa Sitra, vedän itse sitä hanketta. Ja se syy, minkä takia Sitra sitä lähti niin kuin rahoittamaan, on tietysti se, että heillä on tämä luontonäkökulma
näkökulma vahvasti, ja sitten kun se on tulevaisuustalo, niin ne haluaa myös miettiä sitä, että kuinka paljon sinne on tulossa uusia niin kuin esimerkiksi elintarvikkeita. Ja me tiedetään, että esimerkiksi viljelty liha, joka on tämmöinen tuote, jota nyt kovaa vauhtia aika isoillakin summilla eri puolilla maailmaa kehitellään. Singaporessa se on tällä hetkellä myynnissä ensimmäisenä maailmassa. Me siis oli ravintoloissa ja nyt se on siellä myynnissä myös sitten jossain kauppahalleissa, mutta vielä varsin pienessä mittakaavassa vielä. Se sai myyntiluvan nyt myös Yhdysvalloissa, eli kyseessä on siis tuote, jota pystytään ilman eläinperäisiä raaka-aineita laboratorio-olosuhteissa kasvattamaan. Testattiin ekan kerran 2012 ja nyt se on siis myynnissä sitten jo niin kuin julkisestikin ja sitä odotellaan, että kuinka iso juttu siitä tulee. Sitten on nämä mikrobiproteiinit. Tekin varmaan tiedätte osa sellaiset tuotteet kuin Quorn, jota on tuolla kaupoissa jo myynnissä. Meillähän on ollut Suomessa siitä paljon kokemuksia. Meillä oli aika isokin tuotekehitystä jo 1960-luvulla, taisi olla pekiloproteiinin nimellä, ja siitä myös odotetaan tämmöistä isompaa myyntimenestystä myös Suomessa sitten jollain aikavälillä. Ja se, minkä takia on kiinnostavaa, on tietysti se, että kuinka paljon sitten esimerkiksi näiden uusien tuotteiden avulla voitaisiin sitä pinta-alaa niin kuin säästää, ja niiden laskelmien mukaan, mitä me laskettiin siinä, niin me voitaisiin Suomessa päästä siihen, että peltoalan käyttö menisi noin 1/4 nykyisestä, ja sehän on tietysti aika radikaali muutos. Ei tarvitse enää paljon puhua turvepelloista Lapissa tai muista vastaavista jutuista, että kyllä se niin kuin mahdollinen maansäästö on varsin huomattavaa. Ja kysyttiin tosiaan asiantuntijoilta ja kuluttajilta, meillä oli tuommoinen 1570 kuluttajan otos, niin kysyttiin, että kuinka paljon lihatuotteiden prosenttiosuudet tulee olemaan tuolla vuonna 2050. Ja kuten huomaatte, niin eläinperäisten lihatuotteiden osuus tipahtaisi yli puolella nykyisestä. Se korvautus lähinnä kuluttajien mielestä tuolla lihaa korvaavilla kasviproteiinituotteilla, kuten linsseillä, pavuilla, quinoalla, tofulla, kasvimakkaralla ja härkiksellä. Mutta sitten siellä olisi myös jonkun verran mukana näitä uusia proteiineja, kuten Quorn tai soluviljelty liha. Asiantuntijoilla, niin heidän mukaansa, kun nyt sitä asiaa heiltä kysyttiin, niin se tulisi putoon tuonne alle 1/3 nykyisestä. Sielläkin nämä lihaa korvaavat proteiinipitoiset kasvit ja kasvituotteet on se iso ryhmä, johon se muutos tapahtuisi. Ja siellä nähtiin myös, että näillä Quornin tyyppisillä tuotteilla ja soluviljeltä lihalla on huomattavasti nykyistä isompi rooli. Eli nyt alkaa olemaan aika lailla selvää suurelle osalle kuluttajista, mutta myös asiantuntijoista, että kyllä tämä ruokajärjestelmä tulee aika isosti tässä tulevina vuosikymmeninä muuttumaan. Silloin kun mä sitä kysyin 2010, niin silloin ei tosiaan vielä nähty oikein mitään muutosta suuren osan asiantuntijoita mukaan. No mitä tästä luennosta sitten voi yrittää muistaa, olisi se, että kestävä kehitys on monitahoinen kysymys, jossa olisi syytä pohtia, että mistä ulottuvuuksista puhutaan, kun se osaltaan tehdään päätöksiä. Eli se ei ole pelkästään se sosiaalinen kysymys, se ei ole pelkästään se ympäristökysymys, se ei ole pelkästään se talouskysymys. Oma argumenttini olisi, että siinä olisi syytä myös miettiä jonkun verran esimerkiksi niiden tuotantoeläinten asemaa ja sitten toisaalta myös sitä kulttuurista hyväksyttävyyttä kaikenlaisille muutoksille, ja näiden kahden eri ulottuvuuden mukaan tuominen siihen keskusteluun olisi mun mielestäni perusteltua. Elintarvikeketjun osalta isoin ympäristön näkökulmasta toivottava vaikutus saadaan aikaan siirtymällä kasvispainotteisempaan ruokavalioon. Eli sillä, että ostaako sitä luomua, se on ihan hyvä juttu varmaan joillain kriteereillä, mutta ei se esimerkiksi ilmastonäkökulmasta ole kauhean ratkaiseva tekijä, kuten ei esimerkiksi se ruokahävikkiinkään keskittyminen, vaan kyllä se iso muutos on se mittakaava, niin kuin mitä tarvitaan, niin tarvittaisiin tuohon kasvispainotteisempaan suuntaan menemistä. Mitä se sitten jokaiselle tarkoittaa omassa arjessa, niin se voi olla aika pieniäkin askelia, jotka voisi olla toimivia. Lihankulutuksen isompi kasvu on Suomessa melko tuore ilmiö. Muutokset ottavat elintarvikeketjun osalta oman aikansa.
Eli kun jos teille joku sanoo, että esimerkiksi näin on aina ennenkin syöty, niin voi kyllä vastata, että no ei oikeastaan. Että jos ruvetaan historiallisesti katsoa, niin tällainen lihankulutus on varsin poikkeuksellista ja täällä on tuotteita, joita me ei 100 vuotta sitten edes tunnettu. Eli se broileri esimerkiksi on ihan uusi tulokas, ei sen tyyppistä, tai sen tyyppinen oli, mutta ei sellaista tuotetta ole aikaisemmin ollut. Ja aika monelle se broileri kuitenkin tänä päivänä maistuu. Ja viimeisenä pointtina, että nyt alkaa ehkä sekä kuluttajille että asiantuntijoille olemaan selvää, että elintarvikeketjussa tullaan siirtymään kasvispainotteisempaan suuntaan tulevina vuosikymmeninä. Eli tämä on ainakin itselle sellainen niin kuin iso juttu, että kyllä tässä 10 vuodessa, mitä mä oon tätä, tai no mä oon kohta 20 vuotta suoraan sanottuna tätä elintarvikeketjua tässä seuraillut, niin kyllä se iso muutos on se, että nyt se rupeaa olemaan vähitellen kaikille selvää eri toimijoille, että ne firmat tekee tosi isoja juttuja, aika moni kuluttaja rupeaa pikkuhiljaa olemaan tietoinen asiasta. Toki kuluttajien osalla se tarkoittaa vielä sitä, että kestää aika kauan ennen kuin sitten itse asiassa ruvetaan jotenkin muuttaa sitä omaa käyttäytymistä, että se on vasta ensimmäinen askel, että tietää tai on kuullut asiasta. Mutta sanotaan, että seuraavat vuosikymmenet on varsin mielenkiintoista aikaa. Siinä kaikki, mitä minulla on tänään sanottavaa. Kiitoksia kovasti mielenkiinnosta kaikille. Nostaako tätä eteen tätä hiiltä, kun on välillä tunnista? Nyt se on. Paitsi että nyt se meni pois. Aina pientä teknistä. Ei nyt vielä. Näin, kiitos. Mä voin ottaa tän ja... No niin, kuuluuko? Tosiaan mä otan pienen huikan vettä, että jaksan puhua tämän puolisen tuntia. No niin, kiitos Markus sun vuorosta. Mä oon tosiaan tuo Korpusen Katri Venneriltä tänään ravitsemusasiantuntijana puhumassa vähän enemmän sitten tässä teidän ehkä kuluttajien näkökulmasta näistä ruokavalinnoista. Ja tosiaan juttelen sitten näistä ravitsemus- ja terveysasioista. Eli nyt aluksi mä kerron teille vähän meistä Venneristä. Mulla on tämmöinen yhteiskunnallinen ruokakasvatusyritys ja olemme tosiaan olemassa hyvinvoinnin polarisaation kaventamiseksi ja me haluamme, että ravitseva ruoka ja taidot kuuluu kaikille ja kehitämme sitten näitä taitoja teille asiakkaille. Ja tosiaan ennen koronaa Suomessa arvioitiin olevan yli 120 000 köyhässä perheessä elävää lasta ja nyt tämän energiakriisin ja elinkustannuksien nousun takia niin yhä useampi perhe on päätymässä tämän köyhyysrajan alapuolelle. Ja haluamme sitten olla estämässä tätä aihetta ja auttamassa näitä perheitä. Kehitämme terveellisiä tämmöistä uutta opettavaa Venner-ruoka-apua juuri vähävaraisille lapsiperheille ja yritämme vaikuttaa tähän ruokaympäristöön. Ja mitä ruokaympäristöllä tarkoitetaan, niin tässä on esimerkkinä tässä kuvassa tämmöinen, että millainen ruokaympäristö tukee lapsen ja nuoren hyvinvointia, niin siihen kuuluu tutkittu tieto ravitsevasta ruoasta sekä terveellinen kasviperäinen ruoka osana sitä elämää ja sen saatavuus sekä taidot, kokemukset ja syömisen sosiaalinen näkökulma. Kuten myös tuo asenne terveellistä ja kestävän kehityksen mukaista ruokaa kohtaan. Ja no, millainen sitten tämä meidän keinot on, niin meillä Vennerillä on tämmöinen ruokaboksi kotiin toimitettava. Niitä voi hankkia itselleen tai ostaa lahjaksi. Tai sitten meillä on yhteistyökumppanien kautta näille vähävaraisille perheille voitte myös ostaa ja päätyy heille sitten. Ja se sisältää tämmöisen monipuolisen kasvipohjaiset raaka-aineet viikon pääaterioihin ja myös tämmöistä reseptiikkaa printtinä sekä videomuodossa. Ja myös hedelmiä, oliiviöljyä, D-vitamiinilisän ja tietoa ravitsevasta ruoasta. Ja meillä on myös tämmöinen Vennerin keittiöalusta,
mihin tulee pääsy. Siellä on reseptejä ja inspiraatiota, joka päivittyy viikoittain. Ja lisäksi meillä on tuo tämmöinen Vegemi-hahmo, josta kerron sitten seuraavassa diassa lisää. Mutta olemme tosiaan toimineet jo noin 5 vuotta ja tarjoamme tosiaan välitöntä tukea haastavaa elämäntilanteeseen vähävaraisille perheille. Uusien ja terveellisten tapojen omaksumisessa autamme, eli haluamme kehittää tätä asennemuutosta. Sekä tuotamme opettavaista ja faktapohjaista sisältöä, joka lisää tietoutta ravitsevasta kasvisruuasta. Ja myös haluamme auttaa näiden uusien tapojen oppimisessa ja lisää tätä yhdessä vietettyä aikaa ruoan parissa. Ja meillä on tosiaan jo yli 1 miljoona ravitsevaa ateriaannosta jaettuna Suomessa sekä Isossa Britanniassa, mikä on myös meidän toinen kohdemaa. Ja tosiaan tuosta Vegemi-sovelluksesta mainitsin, niin Vegemi on tämmöinen pieni hyvä vatsabakteeri, joka seikkailee siellä sovelluksessa, jonka voi tosiaan ilmoitteeksi ladata App Storessa ja Google Playstä. Se on vähän niin kuin Tamagotchi omassa nuoruudessaan, eli voi ottaa vaikka kuvan appelsiinista, jos syö, niin sitten tämä Vegemi-hahmo syö sen ja opettaa sitten, että mitä supervoimia tästä kasviksesta voi sitten saada. Lisäksi siellä on kaikkea tietoa, joista lapset voi oppia, lisää kasviksista ja sekä pieniä esim. Muistipelejä liittyen kasviksiin. Mutta siinä oli niinku Vennerin tämä ydintoiminta, ja nyt siirryn puhumaan sitten näistä ravitsemuksen perusteista. Eli tosiaan ruoka koostuu erilaisista ruoka-aineryhmistä, joita kutsutaan makroravinteiksi, ja nämä on proteiinit, rasvat ja hiilihydraatit, eli varmaan melko tuttuja käsitteitä teille kaikille. Ja nämä eri ruoka-aineet täydentävät toisiaan, joten olisi tärkeää saada ravinteita tasapainoisesti joka ruokaryhmästä. Ja osa taas ruoista ovat ravitsemuksellisesti rikkaampia kuin toiset, ja sitten nämä kasvikset, hedelmät, marjat on sieltä ravitsemuksellisesti ja terveydellisesti sieltä NS paremmasta päästä, ja siksi keskitymme niihin tänään. Ja sitten ihan perusteisiin kuuluu tämä, että syömällä säännöllisesti ja monipuolisesti varmistaa se, että kokkaamasi ruoka tuo kaikki nämä mahdolliset terveyshyödyt. No, mitkä on sitten ne hyvän ravitsemuksen kulmakivet? No tuossa tulikin jo vähän mainittu tuo monipuolisuus ja vaihtelevuus, joten tärkeää on syödä mahdollisimman monipuolisesti, että saadaan ne kaikki ravitsemukselliset hyödyt. Ja hyvät ja herkulliset maut pitää aina muistaa. Helpommin tulee syötyistä ruokaa, mikä on sulle mieluisaa ja maukasta. Ja myös nykyään varsinkin, niin kuten tuossa äskeisessäkin luonnossa tuli ilmi, että paljon kasviksia, hedelmiä, marjoja ja varsinkin meidän suomalaisten pitäisi lisätä, mihin palaan tässä luonnossa myöhemmin. Ruokarytmistä on tärkeää huolehtia, jotta meillä on sitä energiaa ja niitä voimavaroja sitten pitää yllä sitä terveyttä ja hyvää ravitsemusta. Yhdessä syöminen ja tekeminen on tärkeää. Usein unohtuu, kun puhutaan ruoassa ja ravitsemuksesta, tämä sosiaalinen puoli, jossa tämä just, että kun osa sitä ruokaa on myös se ruoanlaitto, se yhdessä syöminen, voidaan mennä ravintolaan syömään, niin juhlahetket, ruoka on aina läsnä. Sitten joustavuus, eli haluan muistuttaa, että vaikka me nyt puhutaan paljon tästä terveellisestä näkökulmasta ruoasta, niin on se paljon muutakin. Ja tässä on nyt esimerkkinä tämä 80-20 ajattelumalli, eli kaikki ei tarvitse olla sieltä NS-terveellisimmästä päästä. Ruokahetket on paljon muutakin. Meillä on juhlahetkiä, kun voidaan nauttia palakakkua, ja sekin on osa sitä terveellistä ravitsemusta. Ja tähän loppuu tämmöinen muistisääntö, eli kokonaisuus ratkaisee, että ruokavalio on osiensa summa, että nyt vaikka puhumme paljon yksittäisistä asioista, niin koko se ravitsemuksellinen näkökulma vaikuttaa siihen. Eli se sun yksittäinen ateria tai sun viikon ruuat tai päivän ateriat, niin ne ei kerro kokonaan sitä ruokavaliosta, vaan se on paljon isompi summa. No, nyt kun puhuttiin ravitsemuksesta, niin päädymme, että mikä sitten on hyvä ruokavalio. Ruokavalio, joka luo sinulle ja maapallolle hyvinvointia. Eli kuten nyt tuli äsken puheeksi, niin tämä terveellisyyspuoli, mutta myös sitten maapallo, koska nyt puhumme kestävyydestä. Ja meidän täytyy tehdä asialle jotain, että
meillä on tämä maapallo vielä tulevaisuudessakin. Ja ruokavalio myös, joka on arvioisi mukaista, sillä arvot, että mä uskon, että jokainen teistä, joka on täällä, niin on täällä sen takia, että ympäristö ja kestävyys tai ruoka kiinnostaa. Eli että jotta meidän on sitä hyvinvointia, niin on tärkeää elää niiden arvojensa mukaisesti, mikä tutkitusti lisää sitä hyvinvointia. Ja myös mikä on kestävä mahdollinen arkesi kannalta, että vaikka meillä on nämä ihane ruokavaliot, mikä voisi tuoda sulle varmasti terveyttä ja myös maapallolle sitä hyvinvointia, niin jos ei ole mahdollinen tai kestävä vaihtoehto sun arkesi kannalta, niin eihän se käytännössä toimi, vaan sen pitää myös olla arkeen sopiva. No miksi me sitten puhutaan näistä kasviksista ja hedelmistä? Niitä tosiaan syödään aivan liian vähän. Suomessa keskimäärin 14% miehistä ja 22% naisista syö niitä suositusten mukaisesti sen 500 grammaa päivässä tai enemmän. Ja mikä on hälyttävää, niin on, että vain 1% leikki-ikäisistä lapsista syö tarpeeksi kasviksia, hedelmiä ja marjoja päivittäin. Turun yliopistossa oli tämmöinen tutkimus pari vuotta sitten. Ja miksi se on tärkeää, että vaikka jo ruokavalio muuttuu vuosien aikana, kun kasvat ja aikuistut, mutta jos siellä lapsuudessa tehdään se pohja, mikä peilaantuu sitten aikuisikään ruokavalioihin. No, mitä hyötyä niistä kasviksista sitten on? Kasvikset sisältää terveydelle hyödyllisiä vitamiineja, kivennäisaineita ja monia bioaktiivisia komponentteja, kuten varmaan moni teistä tietää, ja siksi nämä kasvisten käyttö on positiivinen vaikutus yleiseen terveyteen, sairastuvuuteen, immunipuolustukseen, vireystasoon, suolistoon ja mielen hyvinvointiin, lukuisia terveyshyötyjä. Ja kuten olikin puhetta, niin myös kasviksista on se hyöty, että voimme elää ehkä arvojemme mukaisempaa elämää. Ja itse tein gradun kasvisten käytön monipuolisuudessa, että vaikka nyt me puhutaan ehkä enemmän tästä määrällisestä kasvisten käytöstä, mutta myös se monipuolisuudella on tärkeyttä, sillä tutkimuksien mukaan niin todennäköisesti se monipuolisuus voi myös vaikuttaa terveydellisyyteen, varsinkin jos syö vähän vähemmän kasviksia ja myös lisätä sitä määrällistä syöntiä. No, tuossa aikaisemmassa luonnossa oli se dia, missä puhuttiin, oli niitä vegaaneja ja vegetaristeja ja muita. No, me käytämme tämmöistä termiä kuin vegentäjä. Eli vaikka on hyvä, että tulee koko ajan lisää vegaaneja ja vegetaristeja, niin sekasyöjänä on se hienoa, että me voimme syödä mitä vaan, mitä haluamme, vaikka usein se yhdistää lihansyöntiin, niin myös voidaan muuttaa ruokavaliota kasvispainotteisemmaksi, mikä on ehkä, kuten puhuttiin, että tuo kuluttajamuutokset on hitaita, niin nyt yritämme aluksi siirtyä tähän kasvispainotteisempaan ruokavalioon. Eli mitä vegetariaani sitten valitsee? No näitä kasviksia, sieniä, viljoja, tofuja, villikalaa, kananmunia, ja nyt markkinoille on tullut paljon lukuisia näitä muita kasvisproteiinia, kuten kasvisjauhiksia, jos sitten haluukin sellaisia tuotteita, jotka muistuttaa enemmän niitä lihatuotteita, sekä näitä maitotuotteita, korvaavia tuotteita, ja niitä tulee koko ajan jatkuvasti lisää. Ja täällä on tämmöinen pieni muistutus, että suosi aina kotimaista, jos mahdollista, vaikka meillä Suomessa nyt kaikki ei voikaan kasvaa, mutta mitä sitten pystyy syömään. No, tässä on muutamia helppoja vinkkejä sitten siihen kasvisten lisäämiseen. Kasviksia voi helposti ns. Piilottaa smoothien, sämpylöihin tai lettuihin, on porkkanasämpylät, pinaattiletut. Että usein ajatellaan, kun kasviksen lisäämistä on se lisukesalaatti siinä pääruoan vieressä, mutta pitää muistaa, että kaikki kasvikset, mitä syötte, lasketaan, olkoon he missä muodossa vaan, vaikka tietenkin kannattaa syödä monipuolisesti sekä tuoreita että noita niin kuin esimerkiksi keitettyjä ja muovattuja kasviksia. Mutta niitä voi myös piilottaa esimerkiksi jauhelijakastikkeeseen. Voi vaikka jatkaa tämmöisen bolognesen, niin voi lisätä myös sitä kasvisproteiinivaihtoehtoa. Ja siitäkin kun rupeaa miettimään, että se kastike, vaikka siinä on sitä lihaa, niin loppujen lopuksi on myös tomaattia, selleriä, sipulia, valkosipulia, porkkanaa. Eli tosi monta kasvista jo, mitkä kaikki lasketaan. Sitten voi kokeilla uusia hiilihydraatin lähteitä,
kuten hirssiä, tattaria ja quinoa. Itse söin tänä aamuna tattaripuuroa, kun kaurapuuro alkoi hieman tökkimään. Ja sitten quinoa voi taas lisätä sitten salaattiin tuomasta ruokaisuutta. Sitten tämä perinteinen, että pitäisi syödä suositusten verran, eli 5-6 korollista kasviksia päivittäin, niin tämä on siitä hyvä muistutus, että ne kasviksien saanti voi jakaa niin kuin niihin päivän kaikkiin aterioille, ettei se tunnu niin suurelta. Että ei tarvitse tosiaan yrittää syödä sitä 0,5 kiloa kokonaisen niin kuin yhden aterian aikana. Ja tosiaan nyt on tullut markkinoille myös tämmöisiä, jos tykkää pastoista, niin papuja, linssiä ja kikhernepastoja, jotka on proteiinipitoisia, ja se ei sitten vaadikaan muuta kuin kastikkeen siihen kylkeen. Sesonkisyöminen tuo vaihtelutta syömiseen, makuihin ei pääse kyllästymään. Nykyään varsinkin kaupat siellä löytyy helposti sieltä heavy-osastolta semmoinen, missä yksi paikka, missä on ne kaikki sesonkituotteet, ja se näkyy sekä siellä hinnassa että maussa. Ja nyt esim. Maaliskuussa niin on moni esimerkiksi mun lemppari sesongissa tällä hetkellä, kuten pataatti, lime, mango, veriappelsiini. Ja tuo vaihtelua. Ja kannattaa myös muistaa, että villikalatkin on sesonkituote, että kasviksien lisäksi niin niissäkin näkyy se tarjonta ja hinnassa tämä sesonkiajattelu. Pakastamisen lisäksi myös pakastikasvikset on hyviä vaihtoehtoja. Tutkimukset on osoittanut, että ne säilyttää tämän ravitsemuksellisensa arvonsa hyvin, ja koko ajan tulee lisää tutkimusnäyttöä vahvistamaan tätä, joten kannattaa muistaa nekin. Kasviksiakin voi hyvin prepata etukäteen, nyt kun puhutaan paljon tässä ruokapreppauksesta, niin helpommin tulee sitten napattua niitä kasviksia, kun ne on siellä valmiiksi pilkottuna jääkaappiin. No, sitten maininta tästä proteiinista, koska yleensä kun puhutaan kasvissyönnistä ja kasvispainotteisesta syömästä, niin tulee huoli ekaksi se proteiini, sillä se on välttämättä ravintoaine, mitä meidän keho tarvitsee. Ja tosiaan tarpeeksi syövä kasvisruokailija saa pääsääntöisesti riittävästi proteiinia ruoastaa, vaikka onkin ollut puhetta, että kasviproteiini-imeytyvyys ja aminohappokoostumus ovat eläinproteiinia heikompia, mutta varsinkin jos syöt muitakin ruokalähteitä kuin kasviksia, niin voi sanoa, että siitä ei ole huolta. Ja meillä Suomessa tuo proteiini saadaan tarpeeksi tai jopa ylitarpeiden, jolla sillä, niin kuin, että saa liikaakin proteiinia, on haittapuolia, myös ympäristöllisiä vaikutuksia. Esimerkiksi typpeä päätyy virtsan mukana tuonne Itämereen rehevöitymään, joten siitä harvemmin on huolta. Eri asia sitten esimerkiksi iäkkäät on sellainen ryhmä, joilla se proteiinitarve on suurempaa, niin voi olla, että tai jos on joku sairaus, niin silloin voi ehkä joutua kiinnittämään asiaan enemmän huomiota. Mutta tärkeää on muistaa, että kasviproteiinilähteissä niin se vaihtelevuus on tärkeää, ja kun syö päivittäin useampaa lähdettä, niin saadaan tarpeeksi niitä aminohappoja. Ja hyviä lähteitä on just palkokasvit, kuten herne, pavut, linssit. Ja myös viljavalmisteet on hyvä lähde. Se on itse asiassa suomalaisilla toisiksi suuri merkittävin lähde proteiinille, koska syömme paljon viljatuotteita, kuten leipää ja puuroa sun muuta. Esimerkiksi kauran proteiinimäärä voi yllättää, jos ette ole ikinä sattunut kurkkaa siellä kauranhiutaleiden kyljessä, niin se onkin niinkin paljon kuin 14 grammaa per 100 grammaa. Ja myös muistaa pähkinät, mantelit ja siemenet. No sitten muutama sana tässä ympäristöystävällisestä syömisestä. No kestävä syöminen, no miksi me puhutaan tästä kestävästä syömisestä? Siitä tulikin siinä äskeisessä luennossa jo hieman esille, niin noin 1/5 kasvihuonekaasuista on peräisin ruoantuotannosta ja vajaa 1/3 käytetystä energiasta käytetään ruoantuotantoon. Ja nyt koska me kaikki syömme, joten se on se tapa, millä me voimme vaikuttaa. Ja tosiaan palkokasvien ilmastojalanjälki on matala verrattuna eläinten lihaa ja maitotuotteisiin. Ja ne sisältää paljon muitakin tärkeitä ravintoaineita, kuten se kuitu ja hiilihydraatteja, joka auttavaa pitää sitä nälää loitolla ja tukee vatsan hyvinvointia. Eli niitä kannattaa käyttää monipuolisesti ruoanlaitossa. No miten voisit syödä ilmastoystävällisesti ja taloudellisesti? No kuten oli puhetta, nauti satokausituotteista, syö suomalaista. Ja kasvisruoka on usein ilmastoystävällistä, että ei tarvitse tosiaan olla välttämättä vegaani, vaikka se on ilmastolle se paras vaihtoehto, mutta mitä enemmän siirrymme sinne kasvisruokapainotteisemmaksi, niin sitä enemmän autat ilmastoa.
Ja kuten oli puhetta, niin vaikka me emme yksilöllisesti se ruokahävikki voida vaikuttaa niin isosti, se on tosiaan, kuten oli puhetta, niin paljon isompi ongelma, mutta sillä voi olla paljon muitakin arvoa. Sillä on ravitsemuksellista arvoa. Kaikki ruokaa, mitä me heitetään menee, niin on ravitsemuksellisesti menetettyä resursseja. Sillä on taloudellista arvoa, se on hukkaa heitettyä rahaa. Ja myös siinä on tämmöinen eettinen näkökulma, että miettii, että se ruoka on tuotettu, kuinka paljon työtunteja ja osaamista sen takana on. Ja varsinkin, jos on eläinperäinen tuote, niin myös just se eettinen näkökulma. Ja ruokahävikistä sitten vielä muutama sana. Niin se on tosiaan ruokaa, minkä olisi voinut syödä, mutta mikä ei tule syystä tai toisesta syötyä. Ja Suomessa kotitaloudet heittävät arvion mukaan vuosittain roskii yli 100 miljoonaa kiloa ruokaa, mikä on paljon. No, tässä muutama vinkki sen vähentämiseen, niin järjestelmällisyys, säilytä ruoka-aineet asianmukaisesti, mitä siinä pakkauksessa lukee. Itsekin huomaan joskus, että en ole ehkä laittanutkaan ihan, että onkin lämpimässä, kun olisi pitänyt olla kylmässä sitten avattua tuote, niin säilyy paremmin, kun tekee ohjeistuksen mukaan. Kannattaa myös käydä läpi, mitä raaka-aineita sulla on jo kotona, jotta ehtii käyttää niitä ennen kuin ne menevät vanhoiksi. Haastakin teitä jokaista, että kun menette kotiin ja tulee sellainen päivä, että mulla ei ole mitään kotona, pitäisikö mennä kauppaan tai tilata, niin yllättävän paljon sieltä kuivakaapista, kun katsot, niin löytyykin kaikkea ja voikin saada aikaan tosi hyvän ruoan. Ja jopa semmoisia, itselläkin on pari reseptiä, mikä on päätynyt ihan mun viikoittaiseen niin kuin reseptiikkaan, kun olen keksinyt päästäni sitten tuottaa. Ja tosiaan, kun meillä on ne kuivakaapit ja pakasteet, niin kannattaa merkata jopa ylös, koska välissä, varsinkin jos on syvä kaappi tai sitten iso pakasti, niin ei välttämättä muista, mitä siellä on, niin kannattaa ihan kirjoittaa ylös, että mitä siellä nyt olikaan, niin muistuu paremmin mieleen. Ja tässä päästäänkin, että suunnitelmallisuus, ruoan liiallinen valmistaminen on myös yleinen ruokahävikin syy, että miettii kuinka paljon sitä todella tarvitsee ja mitä voi tehdä sillä ylijääneen ruoalla. Meillä on noita reseptivihkoisia, mikä teillä osalla siellä on, ja sitten voitte hakea tämän luonnonjälkeä tuolta ne, joilla ei ole. Niin siellä onkin sitten vinkkejä myös tälle, että mitä voi tehdä sille ylijääneen ruoalle. Eli kannattaa hyödyntää kaikki ruoka. Silloin voi kokeilla uusia reseptejä. Ja pakastin on tosiaan paras ystäväsi. Pakastiminen on nopeaa, helppo tapa pienentää ruokahävikkiä ja useimmat ruoat sopivat pakastettaviksi. Ja sen voi myös näppärästi pakastaa annoskokoihin ja voi sulattaa tarvitsesi määrän ruokaa. Ja muutenkin ihan vinkkinä, että kannattaa aina olla pakastimessa jotain, koska arki yllättää, onkin kiireinen päivä tai sitten energiatasot alhaalla, niin sitten on helppo napata sieltä, kun ei jaksakaan välttämättä tehdä sitä ruokaa, mitä ei suunnitellut. Sitten myös 5 vinkkiä tästä terveellisestä näkökulmasta. No, syö värikästä ruokaa, eli taas mainita kasvikset, lisätään kasvisten syöntiä suosituksien verran. Myös tästä, että syö itsesi energiseksi, niin on tärkeää syödä laadukasta ruokaa, jotta meidän energiatasot pysyy tasaisena pitkin päivää, jotta jaksamme tosiaan tehdä niitä itsellemme hyviä valintoja. Sitten syö sesonkien mukaisesti. Tosiaan siitäkin mainitsin jo. Se on halpaa, ympäristöystävällistä ja ravitsevaa. Ja nyt kun olemme puhuneet noista kuidusta, hiilihydraateista, proteiinista, niin on myös tärkeää, ettei unohda rasvoja. Rasvat on välttämätön osa terveellistä ravitsemusta myöskin. Ja kannattaa suosia näissäkin niitä pehmeitä kasvirasvoja ja vähentää sitten eläinperäisiä tyydyttäneitä rasvoja. Sitten proteiinista vielä maininta. Tosiaan se on tärkeää ja niitä löytyy runsaasti kasviskunnan tuotteista, kuten olinkin puhe. Tosiaan tähän loppuun, niin tässä on nämä Vennerin herkullisia ravitsevat reseptit, joista voimme sitten puhua lisää tämän luonnon jälkeen, mutta tässä on muutama esimerkki. Eli tuolla on tuommoisia kokonaisuuksia, joita on 7 kappaletta, ei välttämättä siinä vihossa, mikä teillä on siellä edessä, mutta tuossa sitten voimme katsella niitä tarkemmin. Niin tässä on tosiaan tuo lounas, välipala ja päivällinen kokonaisuus. Tässä on nyt 4 ihmiselle, mutta se voi myös hyvin tietenkin, jos on 2, niin sitten on vaan useammalle päivälle, aterialle, tai sitten yksinäänkin sama juttu.
niin me olemme halunneet luoda tämmöisiä kokonaisuuksia, jotta voi nähdä se, että paljonko sitten kasviksi käytännössä, kun katsotte tuota kauppalistaa, niin kuinka paljon kasviksi siitä tulee per pää niin kuin päivän aikana. Ja sitten antaa näitä reseptivinkkejä. Ja tässäkin näkee just, että kun lounaalla on tehty myskikurpitsakeittoa, niin välipalalla sitten hyödynnetään sitä tekemään kaurarieskoja. Ja tässä on toinen kokonaisuus, mutta voimme katsoa näitä tosiaan sitten tarkemmin siinä keskustelun aikana. Tosiaan kiitokset. Kello on tasan 6, joten tämä meni hyvin. Joten. Ei ole ollut YouTubessa striimissä kysymyksiä. Jes. Hei, tehdään sillä tavalla, että mä kerron nyt vielä jatkon kannalta tämmöiset tärkeät asiat tästä meidän luentosarjasta, ja sitten loppuu striimaaminen, ja meillä on kahvit. Onko ideana se, että ne haetaan sieltä vai tuoksa kärryn tänne? Okei, meille tulee kahvitarjoulu tänne sisälle. Mutta Kestävä Tampere, tällä hankkeella on somessa, Facebookissa oma sivunsa ja Instagramissa oma tilinsä, kannattaa ottaa seurantaan. Siellä on hirveän semmoisella niin kuin, tavallisen ihmisen kielellä, jota tavallinen ihminen ymmärtää, kerrotaan tästä hankkeesta ja kerrotaan näistä tulevista luentosarjoista ja niiden aiheista, että kannattaa ottaa seurantaan. Ottakaa myöskin, jos nimenomaan tämä ruoka kiinnostaa, niin Fusilli-hanke löytyy Facebookista, ottakaa se seurantaan. Ja sitten vähän tulevaisuudesta tärkeitä asioita. Ensinnäkin tämä luentosarja, seuraava luento se on taas keskiviikkona, se on 12. päivä huhtikuuta. Ja silloin kun tässäkin jo vähän sivuttiin tätä aihetta, että pitäisikö meidän ylipäätään hankkia vähemmän sitä materiaa ja tavaraa, niin silloin me puhutaan tästä aiheesta, eli tavaroista ja kuluttamisesta. Onko järkeä siinä, että me hankitaan niin hirvittävästi kaikenlaista ihan upouutena, vai voitaisiko hankkia asioita vähemmän, lainata niitä, vuokrata niitä, hankkia käytettynä? Ja meillä on silloin puhumassa Kaisa Pulakka, hän on siis kanssa toimittaja, ja hän on perehtynyt kuluttamisen kulttuurihistoriaan, joka on valtavan mielenkiintoinen aihe. Sehän on aika uusi ilmiö, että me esimerkiksi ostetaan itsellemme onnea tavaroiden kautta. Tämän tyyppisistä asioista kuullaan ja keskustellaan silloin. Mä en ole itse silloin valitettavasti paikalla, mä oon pääsiäislomalla, mutta sitten mä seuraankin itse tätä luentoa striimin kautta ja mä voin laittaa itse sitten YouTuben kautta kinkkisiä kysymyksiä tänne. Ja sitten hei vielä, mä mainostan vähän ruoka-asioita ja tätä Fusilli-hanketta lisää. Eli Fusilli-hanke järjestää nyt 1. päivä huhtikuuta, se on huhtikuun eka lauantai, niin kauppahallissa lähiruokapäivän. Ja mä oon siellä itse kanssa silloin paikalla. Mä kierrän Mikin kanssa ympäri niitä kauppahallin kojuja ja kyselen kauppiailta, millaista lähiruokaa heillä on siellä tarjolla. Sinne tulee kauppahallin ulkopuolisia ruokatuottajia esitteleen lähiruokaa. Ja Fusilli-hanke on siellä myöskin esillä, eli heiltä voi tulla kyselemään myös tästä hankkeesta ja enemmänkin kestävistä ruokavalinnoista. Ja nyt on kaikki nämä viralliset osiot käsitelty ja striimi menee poikki. Voidaan huokasta, voitte tehdä kaikki sellaiset asiat, mitä ette kehtaa tehdä silloin, kun on